Moi vaan Indersin kuulijat. Me puhutaan tällä kertaa ensimmäistä kertaa itse asiassa Avidly-nimisestä yhtiöstä, eli entinen Zealand Family. Takana on suhteellisen paljon muutosta, että on nimi vaihtunut, yhtiökokous oli osakeanti tulossa, toimitusjohtaja vaihtuu, henkilöstö vaihtunut. Niin mistä tällä hetkellä mennään? Joo, tosiaan jouduttiin tässä nyt vajaan kahden viikon sisään niin toinen päivitys tekemään yhtiöstä ja perustuu siihen, että viime viikolla oli paljon tapahtumia, yhtiökokous, jossa sinällään nyt ei odottamattomia asioita tapahtunut, eli yhtiökokous ensinnäkin hyväksyi nimenmuutoksen Avidlyksi, eli Zealand Family nimelle sanotaan nyt hei hei toistaiseksi ainakin. Sitten toinen muutos oli se, että kokous hyväksyi nämä tähän yritysostoon, Avidly-yritysostoon liittyvät osakeantivaltuutukset ja näin ollen sinetöi tämän yritysoston sitten. Ja kolmas asia oli, mikä on sitten tuolla ehkä marraskuussa ajankohtainen, on se, että yhtiö suunnittelee rinnakkaislistautumista ja siihen liittyvää osakeantia. Eli rinnakkaislistautumista Tukholmaan ja siihen liittyvää osakeantia. Ja sitten oikeastaan neljäs uutinen ja ehkä miksi tästä nyt sitten päivityskin tehtiin, niin oli se, että 7 vuotta toimitusjohtajana ollut Tuomas Airisto niin ilmoitti tuossa viime viikolla, että hän ei jatka enää tehtävässä, vaan siirtyy firman ulkopuolelle. Ja onko tästä vielä kerrottu, että mikä tässä on taustalla, että miksi Airisto siirtyy muihin tehtäviin? Joo, eli kannattaa tässä yhteydessä, voi sanoa tietenkin, että kannattaa katsoa HPJin haastattelu, Zealand Familyn, Avidlyn HPJ, Tuomisen haastattelu, joka me tehtiin viime perjantaina, niin siellä selviää vähän taustoja tähän, mutta että kyseessä oli jossain määrin suunniteltu harjoitus, eli tässä oli niin kuin Airiston osalta niin suunniteltu tehtävien vaihtoa ilmeisesti jo aiemminkin jollain aikavälillä, mutta nyt se tapahtui nopeammin ja hän sitten siirtyy tosiaan firman ulkopuolelle muihin tehtäviin. Ja siinä mielessä nyt voi sitten, useinhan nämä kuitata, että asia ei liity draamaa ja emme nyt usko, että tähän nyt mitään merkittävää draamaa liittyy tässäkään tapauksessa, mutta kyllä se aina epävarmuutta lisää, kun toimitusjohtaja vaihtuu. Ensimmäisenä tietenkin osakkeenomistajan näkökulmasta voi aina kysyä, että no ei siellä nyt varmaan niin isoa lottopottia ollut sitten kulman takana odottamassa, jos sitä ei voida tässä yhteydessä jäädä odottaa, että se on niin kuin aina herättää tällaisen kysymyksen. Ja sitten kun on näin isoja muutoksia yhtiössä tapahtumassa, niin se on mielestäni aina vähän huolestuttavaa, jos johto vaihtuu, toimiva johto vaihtuu, tulee uusi johto juuri siinä muutoksen suurimmalla hetkellä. Mutta toki pitää muistaa, että Avidly-liiketoiminta on hyvin itsenäinen. Se on itsenäisesti johdettu jo nyt tietenkin, että ei nyt valtavaa integraatiota tarvitse, koska siinä käytännössä mitä siihen yhdistetään tästä vanhasta Zealandista on Zealandin oma inbound-liiketoiminta. Ehkä tästä olisi jatkaa vielä siihen, että monet sijoittajatkin on kysellyt, että mistä tämä viesti, että oli Turun yksiköstä 10 työntekijää ilmoittanut irtisanoutumisesta alkuvuonna, niin miten tämmöinen sitten näkyy yhtiön kuvassa? Joo, tämä on ollut yksi syytä, miksi on tavoitehinta laskenut aika paljon, eli tämä perinteinen Zealand Family markkinointiviestintätoiminta, niin se on nyt kyllä mennyt alkuvuonna varsinkin niin todella heikosti. Ja siinä suhteessa olen hiukan huolissani, koska se kuitenkin muodostaa edelleen valtaosan tulevaisuudessakin yhtiön liikevaihdosta. Ja eihän tällainen henkilöstön vaihtuvuus niin mitenkään hyvää merkki. Että jotainhan siellä on niin kuin, nähdään parempia mahdollisuuksia firman ulkopuolella tai sitten firman sisällä, niin mahdollisuudet on ollut heikot. Että siellä oli tällainen vanha, tai en voi sanoa vanha, mutta niin kuin pitkältä ajalta periytynyt vahva tiimirakenne jo siellä Turussa, jossa oli keskitytty varsinkin tällaiseen luovaan markkinoinnin työhön. Ja se ei ehkä nyt tässä niin kuin uuden Zealandin fokusalueessa ole. Ja voi olla, että tämä oli esimerkiksi yksi syy, minkä takia sitten tämä henkilöstö siirtyi firman ulkopuolelle. Ja sitten voisin vielä tarkemmin kysyä tuosta osakeannista. Eli oliko se näin, että marraskuussa on tulossa about 5 miljoonan suuruinen ja eikö ollut näin, että se on myös Ruotsissa, niin mikä tämän funktio on? Joo, tämä on yksi sellainen asia, että omasta mielestäni
ja sijoittajan näkökulmasta niin tämä anti tulee kyllä niin kuin vähän liian nopeasti. Et me ei nähdä vielä sitä, että mihin niitä, millaisilla tavoitteilla niitä antirahoja sijoitetaan. Toki tästä tullaan saamaan ennen antia kattava katsaus listalle ottoesitteen muodossa, mutta silti minusta tämä on liian aikainen tapa. Mutta antirahat tullaan käyttää käytännössä tällaisiin Avidlin kaltaisiin, mutta pienempiin markkinoinnin automaatioyhtiöiden hankintaan. Eli nyt tämähän on niin voimakkaasti kasvava ala, tämä markkinointiautomaatioala, eli kasvetaan siellä 50-100% keskimäärin nämä yhtiöt, todella pieniä yhtiöitä, mutta kasvaa kuitenkin. Ja Zeeland on nyt, tai Avidli tulee olemaan jo nyt suurin Pohjois-Euroopassa, ja oliko peräti globaalistikin HubSpotin kumppani, ja tarkoituksena on niin kuin kasvattaa tätä kumppanuussuhdetta ja ostaa lisää niitä yhtiöitä, pieniä Joo. yhtiöitä siihen verkostoon, jotta saadaan sitten palveltua lisää laajemmin asiakkaita ja laajemmin sitten vielä maantieteellisiäkin alueita. Ja tosiaan 5 miljoonalla ja osakkeilla niin saa kyllä aika paljon ostettua sitten tällaisia yhtiöitä. Aivan. Jos vielä hypätään tuohon Avidlyyn, niin raportissakin nostettiin paljon esille tätä HubSpot-potentiaalia, niin mitä tämä pitää oikeastaan sisällään ja miten nämä tiedät tämän potentiaali? Joo, eli markkinoinnin automaatio on todella rajusti kasvava alue ylipäätään markkinoinnissa ja viestinnässä. Perustuu siihen, että lähes kaikki yhtiöt niin tarvitsee nykypäivänä automaatiota markkinoinnissa, eli pyritään hakemaan uusia asiakkaita ja tavoittamaan asiakkaat jatkuvasti, pysymään niissä iholla kiinni tällaisen pitkälle automatisoidun järjestelmien kautta, jotta saavutetaan mahdollisimman isoja massoja. Ja nämä markkinointiautomaatiojärjestelmiä sitten toimittaa tietenkin useat yhtiöt, mutta että isoimpia on muun muassa Marketo ja tämä HubSpot, mikä on Zeeland Family tai Avidlin päämies, ja muitakin vastaavia ratkaisuja on. Ja sillä tosiaan niin pystytään tehostamaan tätä toimintaa sisäisesti, mutta se on kuitenkin aika vaativaa siinä mielessä sen, että kuka tahansa ei heti pysty hyppäämään tällaista markkinointiautomaatiota ohjaamaan, vaan se vaatii asiantuntemusta, se vaatii jonkun verran luovaa kykyä sillä, että osataan suunnitella oikeanlaisia kampanjoita oikeanlaisiin medioihin ja kanaviin ja teknisesti, että osataan käyttää sitä tehokkaasti ja osataan tulkita niitä tuloksia. Niin tässä sitten tällaiset palveluyhtiöt, kuten Avidli, tulee kuvaan. Eli ne pystyy tarjoamaan yhtiölle, pienille ja keskisuurille ja isoille valmiin palvelun, jossa niin kuin ensinnäkin otetaan käyttöön tällainen järjestelmä ja lisäksi sen käyttöä niin kuin jatkuvana palveluna niin tarjotaan asiakkaille. Eli näetkö, että asemoituminen markkinoilla on vahvistunut periaatteessa tämän Avidly-kaupan seurauksena? No kyllä, siis niin kuin sanoin, niin se on HubSpotin globaalisti suurin kumppani nyt. Joo. Kyllä se niin kuin vahva asema on siinä mielessä ja oikeastaan se, mikä tässä on niin kuin kiinnostavinta, on se vahva kasvu, mitä se tarjoaa. Se on kuitenkin jatkuvaa palvelua. Ja jos puhutaan 50-100% kasvusta, jos sitä pystytään muutamiakin vuosia jatkamaan niin se tarkoittaa kyllä aika houkutteleva kasvumahdollisuutta. Et siinä mielessä mä pidän tätä kyllä hyvin oikeansuuntaisena liikkeenä Zeelandilta. Jos ajatellaan tämä perinteinen markkinointiviestintäpalvelu, niin siinä ne kasvunäkymät, varsinkin tuo ulkoistusmarkkina, mihin Zeeland Family nojasi aika vahvasti, näyttää nyt, että sen kasvu vaan on tuskaisen hidasta. Tällaisia SOK:n kaltaisia uusia diilejä ei ole nyt pitkään aikaa julkistettu. Ja näyttää siltä, että on mahdollista, että SOK-diilikään ei uusidu ensi vuoden. Eli tarvittiin uusi kasvujalka ja tämä on sellainen. Aivan. Ja sitten voitaisiin hypätä vielä tuohon itsessään analyysiin. Eli ollaan tavoitehintaa hilattu jonkun verran alaspäin ja aikaisemmin oli ostossuositus ja nyt semmoinen varovainen lisää. Niin jos vielä kiteyttää sitä, että mistä tämä johtuu. Joo, kyllä. Eli tämä lisää nyt ensinnäkin säilyttiin positiivisella puolella, niin se perustuu oikeastaan siihen, että me, jos katsotaan 12 kuukauden päästä sitä kuvaa, niin kyllä se näyttää, että silloinhan kevät alkaa uusia versoja nousta taas maasta ja kauniit kukat kukkia, mutta jos niinku
puhutaan muillakin kuin kielikuvilla, niin silloin uskon, että nähdään se kasvupotentiaali, se konkretisoitu, mikä Avidlissa on. Eli jos tähän lisäkauppahintaan voi nojata nyt se tieto, mikä meillä on siitä, niin yhtiön pitäisi olla noin tuplasti isompi tämän Avidlin kokonaisuuden ja sen pitäisi toimia kannattavasti, hyvinkin kannattavasti siinä vaiheessa, jolloin jos tällainen kuva siellä on edessämme ja tämä perinteinen Zealandin markkinointiviestintäpalvelu on saatu vakautettua, kuten yhtiö vahvasti uskoo ja sen kannattavuus on paljon parempi kuin mitä nähtiin tämän vuoden alkupuolella, niin mä edelleen olen sen takia positiivinen. Mutta sitten jos katsotaan kengän kärkiin syksyllähän pimeenee tietysti aika ja sadettakin tulee ikkunoihin, niin tässä on niinku monta epävarmuustekijää. Toimitusjohtajan lähtö, tosiaan toi H1 heikko tuloskehitys saadaanko se käännettyä. Sitten tämä yritysjärjestely tietenkin aina aiheuttaa jonkun verran lisäkustannuksia ja lisätyötä. Se on vielä niinku, tietenkin näkyvyys siihen on aika heikko. SOK-diili, jonka mainitsin. Paljon epävarmuustekijöitä ja osakemarkkinoilla yksi, mikä on, niin kuin ei yleensä edes auta osakkeen hinnan nousua, on se, että jos siellä on iso anti tulossa, niin tyypillisesti sitä sitten jäädään kyttämään ja odottamaan, että millä hinnalla se nyt menee se, tai saadaan kerättyä uutta rahaa ja tietenkin se, että kerätään uutta rahaa, niin sille pitää olla erittäin hyvät perusteet. Ne perusteetkin nyt on. Me on kuultu vähän, niin kuin, että mitä ne voisi olla, mutta ne perusteet nyt on vielä niin kuin jossain määrin avoimia kuitenkin. Et tästä syystä pudotettiin ostatasolta lisätasolle tavoitehintaa aika paljon alemmas. Ja ollaan nyt selkeästi varovaisempia. Halutaan sanoa myöskin sijoittajille, että kannattaa olla tarkempana kuin ennemmin. Mutta itse tosiaan uskon vielä tuohon positiivisen tulevaisuuteen. Kiitokset, Petri. Ja kannattaa tietysti katsoa vielä HPI Jari Tulvisen kommentit Inderes TV:stä, jotka tulee kanssa alas, löytyy sieltä linkki. Kiitos.